Nyt meillä on ilo, riemu ja etuoikeus nostaa kuulemaan tämän päivän evankeliumia, joka on tallennettu Matteuksen evankeliumin 6. lukuun. Jeesus sanoo, älkää kootko itsellenne aarteita maan päälle. Täällä tekevät koi ja ruoste tuhojaan ja varkaat murtautuvat sisään ja varastavat. Kootkaa itsellenne aarteita taivaaseen. Siellä ei koi eikä ruoste tee tuhojaan, eivätkä varkaat murtaudu sisään ja varasta. Missä on aarteesi, siellä on myös sydämesi. Silmä on ruumiin lamppu. Jos silmäsi on terve, koko ruumiisi on valaistu. Jos silmäsi ovat huonot, koko ruumiisi on pimeä. Jos siis se valo, joka sinussa on, on pimeyttä, millainen onkaan pimeys? Kukaan ei voi palvella kahta Herraa. Jos hän toista rakastaa, hän vihaa toista. Jos hän toista pitää arvossa, hän halveksii toista. Te ette voi palvella sekä Jumalaa että mammonaa. Tämä on pyhä evankeliumi. Alleluja, alleluja, alleluja. Hiljennytään vielä rukoukseen. Herra Jeesus, tule pyhä henkesi kautta keskellemme. Tule elävä sana, avaa sydämemme ja korvamme, kuulla ja vastaanottaa sinut, Herra Jeesus Kristus. Aamen. Siitä on noin 10 vuotta itse asiassa nyt, vuonna 2018, kun tästä saarnapulpetista. Silloin saarnasin ja kerroin, että aion lähteä joihinkin muihin tehtäviin. Ja monen ihmetykseksi Haato ja Heikki täällä muistaa ne ajat ja moni muukin. Ehkä teistä aika monikin oli kappelissa silloin 10 vuotta sitten, joku sain olla täällä palvelemassa kappelin teologina muutaman vuoden. Ja sitten 2008 syyskuussa ruskaretki Raamattuun tapahtumassa. Monien sitä edeltäneiden pohdintojen, kysymysten ja ihmettelyjen jälkeen. Siinä rukoushetken keskellä näin ensimmäistä kertaa elämässäni näyn. Ja se näky oli selkeät kirjaimet APT. 16.6. Luku 16, jae 6. Minulla ei ollut hajuakaan, mitä siinä lukee. Mä en ollut lukenut sitä kohtaa siinä päivänä, enkä sillä viikolla. Kyllä muistelin, että kyllä siellä puhutaan Paavalin matkoista ja siitä, että matkasuunnitelmat muuttu, mutta tarkalleen tuo jae tuossa kohdassa. Ja niinpä illalla sitten pläräsin tällä tavalla Raamattua, että mitä siellä lukee? Mistä on kyse? Miksi tämä näky tuli siinä niin selkeästi? Ja siellä sanottiin silloin, ja sanotaan edelleen, he jatkoivat sitten matkaa Frygian ja Galatian halki, sillä pyhä henki esti heitä julistamasta sanaa Aasian maakunnassa. Ja myöhemmin, jae 7 siinä vielä heti perään, Mysian puolelle tultuaan he yrittivät lähteä Bituniaan, mutta Jeesuksen henki ei sallinut sitä. Jeesuksen henki ei sallinut sitä.
Ja mulla oli saman tien kirkkaan selkeää sydämessä, että jostain syystä Jumalan se koko mulle siihen asti selkeältä näyttänyt kutsumustehtävä palvella muun muassa tässä kappelissa paimenena ja opiskelijatyössä ja nuorten aikuisten työssä ja monessa muussa tehtävässä. Jostain syystä Jumala laitto stopin, eikä sallinut sitä. Ja hiukan ihmeissäni suoraan sanottuna ja itsekin kummissani silloin täällä sanoin, että nyt minä lähden jonnekin. Ja moni kysyy aiheesta ja moni täällä löytyy työntekijöistä, Haatean Heikki ja monet muut kysyvät, no mitä sinä Miika nyt? Mihin sinä aiot mennä? Mä sanon, että en tiedä. En tiedä. Mutta tiesin, että Jumala kutsuu eteenpäin. Ja siinä jouduin pienelle paikalle, irtisanouduin silloin syys-lokakuussa 2008 ja sanoin, että vuoden vaihteessa jään tästä työyhteydestä pois, mutta Jumala varmasti avaa jotain uutta. En näe, mitä se on, mutta tiesin, että mulla oli vaimo ja kaksi pientä lasta, jotka kaipasi mua myös iltasi ja viikonloppuisin kotonakin. Niin monissa ihannessa tilaisuudessa sain olla, mutta kotonakin tarvittiin. Tiesin, että työtä riittää. Herran työmiehille aina hommaa riittää. Meille jokaiselle kristitylle hommaa riittää. Mutta ensisijaisena ja kaikkein tärkeimpänä meidän on seurata Jumalan johdatusta kaikessa. Vaimo hiukan ihmetteli, että no, ehkä me sitten tehdään näin. Ja sovittiin vaan, että meillä oli asuntolaina ja kaksi pientä lasta ja sovittiin vaimon kanssa, että hän voi olla kotona. Ja mä etsin jotain töitä. Menen sitten kaupan kassalle tai varastoon, en mä tiedä, johonkin. Jotain varmasti aukenee. Joku ovi aukenee. Ja te ette arvaa, mutta ehkä voitte kuvitella, että siinä kyllä rukoilin monta kertaa, että Jumala, jos tämä on sinusta, niin pidä huolta. Sinä sanot juuri tässä sanan tekstissä ja tässä aiheessa, mikä meillä tänä päivänä on, että Jumala, sinä pidät huolta. Että meidän ei tarvitse murehtia mistään. Tästä tämä Matteuksen evankeliumin luku 6 kokonaisuudessaan puhuu. Älkää kiinnittykö tämän maan juttuihin, vaan antakaa kaikki huolenne ja murheen Herralle. Ja kun sitten vuodenvaihteessa jäin työstä pois, niin ihmeen ja melkoisen johdatuksen kautta tämmöinen teologirenttu kuin meikäläinen aloitti finanssitalossa yrityspäällikkönä yli 700 hakijan kauppatieteiden maisteria, ekonomia ja kaikkien muiden valittujen joukosta. Jumala oli johdattanut minut sinne. Ja siellä ensimmäisen kevään aikana Jumala siunasi ja antoi kaiken sen viisauden, mitä siihen tarvii. Ja oli säännöllinen työ, illat vapaata, viikonloput aikaa perheen kanssa. Ja se oli suuri kiitosaihe. Kaikki järjestyi. Jumala piti huolta perheen taloudesta. Jumala antoi työtä ja avasi ne ovet aivan ihmeellisellä tavalla. Ja 2 vuotta voi sanoa, että oli sellaista suurta ylistystä ja Jumalan niin kuin kiitollisuutta koko meidän perheessä ja mun hengellisessä elämässä. Että Jumalan huolenpito todella näkyy siinä tilanteessa niin konkreettisesti. Se ei tarkoita sitä, että olisi jäänyt siihen ihan vaan niin kuin laakereille loikottelemaan, ajattelee, että no, kyllä taivasta tippuu jotain. Kyllähän mä kyselin ja katselin ja kuuntelin, ja täällä Pyhäsuomen kappelin yksi kävijä silloin sanoi, että hei, että sun kannattaisi hakea täältä meidän organisaatiosta töitä, että tämä voisi olla sun paikka. Ja niinhän se sitten oli, sitä kautta sieltä aukeni. Mutta niin, että ihan muita reittejä se tie sinne vei.
Ja mä sain iloita suuresti siitä, että Jumala osoitti hyvin konkreettisesti oman huolenpitonsa. Mutta sitten se ilo ja kiitollisuus alkoi pikkuhiljaa jäädä huolien ja murheiden alle. Jos te muistatte yhtään vajaan 10 vuoden takaisia tapahtumia maailman politiikassa ja finanssialalla, niin ehkä Lehman Brothers ja muut tämmöiset muistuttaa, kuinka yhtäkkiä alkoi romahtaa pörssikurssit ja finanssitalot yksi toisen jälkeen alkoi romahtaa ympäri maailmaa. Maailma syöksyi ennen näkemättömään talouskaaukseen ja katastrofiin, maailmanlaajuiseen lamaan, jonka vaikutukset alkoi näkyä joka ikisessä pankissa, joka ikisessä finanssitalossa, myös Suomessa. Pyörä alkoi pyöriä, organisaatiot uudistua, paljon tapahtua ja paine lisääntyä. Ja 2011 mä mietin, että miksi Herra? Miksi Herra? Miksi Jumala sä oot tuonut mut tämmöiselle paikalle? Kvartaali kvartaalin perään sitä saman tyhjän pyörittämistä. Nyt tehdään kovempi tulos kuin koskaan ennen. Nyt kehityskeskustelussa esimies mun kanssa konkreettisesti sanoo kasvotusten, tiedätkö Miika, mikä on paras motivaattori? Ja mä kysyin, että no. Esimies sanoi, että pakko. Ja kolminkertaisesti tulostavoitteet. Rottakokeetkin oli hänen mukaansa osoittanut jo aikoinaan, että kun rotalle annettiin styroksipala veden pinnalle, niin ne jaksaa kauhaa vedessä vähän pitempään. Tavoitteita. Kun on pakko jaksaa, niin jaksaa. Ja mä ajattelin, että Herra, miksi mä oon täällä? Sä johdatit silloin, mutta vieläkö mun pitää olla täällä? Vieläkö tätä? Miksi nyt tällaista? Olihan se ihan ok aluksi ja vähän aikaa. Mutta mihin sä, Herra, haluat viedä? Ja se epätoivo syveni. 2011 mun isoäiti, joka oli pitkä linjan rukoustuki ja sellainen uskollinen esirukoilija, joka muistutti aina Jumalan huolenpidosta. Hän oli leski, hänen mies oli kuollut 56-vuotiaana sydänkohtaukseen kesken kaiken. Hän asui yksin ja nousi aamuisin aina 5:00 rukoilemaan. Ja usein Jumala herätti hänet keskellä yötäkin rukoilemaan eri ihmisten puolesta. Hänen hautiaissaan 2011, kun olin kantamassa arkkua, mietin, että miksi Jumala, olen sillä paikalla kuin olen. Ei tästä mitään jää jäljelle. Ei maallisesta mammonasta jää mitään jäljelle. Ja samaan aikaan mietin niitä sanoja, jotka mun vaimo oli lausunut muutamaa kuukautta aikaisemmin, kun mä olin pohtinut siinä vaimolle, että tossa meillä on muutama päivä vapaata, että mentäisikö tossa käymään lomalla siellä ja lennettäisikö tonne lomalle. Ja vaimo katsoi mua ja sanoi, että Miika, mikä sun on tullut? Ei meidän ennen tarvinnut mennä lomalle sinne ja lomalle tonne ja lentää syyslomalle tossa ja kevätlomalle tonne ja pääsiäisenä tonne. Mitä sulle tapahtuu? Ja mä tajusin, että omalla kohdalla juuri se, mistä Jumala puhuu, mistä Jeesus varoittaa meitä evankeliumissa tänään, niin se on totta ihan jokaiselle meille kristitylle. Kun me eletään tämän ajan keskellä, jossa kaikki työntää meidän eteen vain lisää rahaa, menestystä, kunniaa, tavaraa, niin me alamme imeä sitä vaistomaisesti itseemme. Ja samalla tavalla se alkoi vaikuttaa minuun. Kun työkaverit ja se ympäristö suolsi koko ajan sitä, että mikään ei riitä ja aina pitää tienata enemmän, ostaa uudempi auto, hankkia mennä lomalle sinne ja mennä lomalle tonne, kokea enemmän, kaikki tässä nyt heti, nyt vaan on se aika. Niin ei meistä kukaan, en minä ollut, immuniteetti sille. Mutta onneksi mun vaimo rinnalla näki sen ja sanoi, että mikä suhun on mennyt.
Ja siellä hautajaisissa mä taas tajusin sen, että mitä jää. Mikä on tärkeintä? Ja se tuska samalla kasvoi ja mä mietin sitä, että Jumala johdatotko sä vielä. Ja se epätoivo loi semmoisen epäuskon ja pohdinnan Jumalan huolenpitoon, että pitääkö Jumala meistä tosiaan huolen. 2012-2013 on toistaiseksi ollut mun elämän vaikeimpia hetkiä. Niiden keskellä tuntui, että kaikki viedään pois. Perhe, terveys, kaikki jaksaminen, kyky tehdä työtä. Tuntui hyvältä, kun sai tulla vaikka tällaiseen Pyhän Sydämen kappelin messuun, jossa ehkä joskus vähän vanhahtavaltakin tuntuvat virret tai joskus puulta tai kaavamaiselta tuntuva jumalanpalveluselämä sai vaan puhua kaikessa Pyhän Hengen täyteydessä. Sai vain olla ja levätä ja vastaanottaa. Ja myöntää, että ei minussa ole mitään. Ei kerta kaikkiaan mitään tuotavaa Jeesus sinulle. Burnoutin kautta, uupumuksen kautta, kaiken sen keskellä, siinä pimeimmässä hetkessä, Jumala muistutti kuitenkin siitä, että hän pitää minustakin huolen. Mä olin silloin niin väsynyt, että mä en edes jaksanut enkä pystynyt keskittymään pitkäjänteisesti Raamatun lukuun. Ja mä tärisevin käsin nostin Raamatun ja huusin Herran puoleen, että Jumala, jos sä oot edelleen olemassa ja jos sä johdatat, niin nosta sanastasi sellainen sana, joka vakuuttaa sen todeksi. Mun on vaikea uskoa ja vaikea jaksaa. Ja se peukkukohta, jonka Raamatusta Jumala antoi mun avata, oli Jesaja 43 ja 18, jossa sanotaan: katso, minä luon uutta, se puhkeaa esiin, ettekö huomaa? Ja mä ajattelin, että mitä ihmettä, en mä mitään huomaa. Mä en huomaa muuta kuin uupuneen itseni ja kaikki asiat solmussa. Miten tämä on mahdollista? Mutta se oli niin vaikuttava tilanne, että mä kuitenkin kaiken sen epätoivon keskellä koin, että Jumala todella puhui ne sanat. Eikä puhunut ne ainoastaan noin niin kuin yleisesti, vaan puhunut ne minulle. Älä enää menneiltä muistele, älä muinaisia mieti. Katso, minä luon uutta. Nyt se puhkeaa esiin, etkö huomaa? Minä teen tien autiomaahan ja joet kuivuuden keskelle. Siitä lähti uuden alku. Ulkoisesti mikään asia ei muuttunut heti. Mutta mä opin jotain siitä meidän ihmisluonnosta ja siitä, mistä tämän päivän vanhan testamentin tekstikin puhuu, että niin heikkoja me ihmisenä olemme, niin ailahtelevia, niin pieniä. Israelin kansa kiitti ja ylisti Jumalaa, kun Jumala avasi pääsyn pois Egyptin maasta. Ja hetken erämaassa oltua koko kansa nousi kapinaa. Miksi Jumala toit meidät tänne? Ja sitten Jumala vastaa ihmisille tavalla. Lähettää mannaa ja viiriäisiä. Kaikille ruokaa niin paljon kuin kukin tarvitsee.
mutta antoko Jumala yllin kyllin kerralla niin, että siitä olisi vuosiksi eteenpäin? Ei. Jumala antoi vaan siksi yhdeksi päiväksi. Ja niin, kun sain pikkuhiljaa toipua, niin Jumala antoi voimia aina yhdeksi päiväksi. Yhdeksi viikoksi, yhdeksi kuukaudeksi ja aina pikkuhiljaa eteenpäin. Ja se sanan kohta piti koko ajan mut mielessä, että Jumalalla on kaikki hallussa. Mä sain luottaa taas siihen, että kyllä Jumala pitää huolen. Onhan hän tähänkin asti kantanut, kyllä Jumala kantaa tästä eteenpäin. Ja työpaikalla kaikkien myllerrysten jälkeen sinne tuli tolkkupäinen esimies, joka katsoi hyvin sitä armollisesti sitä koko tiimiä, sitä myyntiyksikköä, jota oli puskettu sinne maanrakoon aiemmin ja sanoi, että täällä on paljon hyvää tehty. Te olette hyviä työntekijöitä. Ja sain pikkuhiljaa myös vastuuta, sain johtaa myöhemmin sitä tiimiä ja kasvaa myös siinä monissa tehtävissä ja monenlaisissa esimieskoulutuksissa ja valmennuksessa, mitä muualla. Ainakaan tässä kappelin työssä en olisi voinut ikinä niillä varoilla, mitä täällä on käytössä, saada ostettua maan parhailta konsulteilta ja valmentajilta. Mutta koko ajan tiesin, että Jumalalla on vielä joku uusi ovi, mitä hän avaa. Ja kun 2015 Open Doors-niminen järjestö, joka tekee työtä vainottujen kristittyjen parissa yli 60 kohdemaassa, siellä, missä ei ole vapautta kristittyinä elää ja toimia niin kuin meillä täällä Suomessa, haki Suomen toimiston käynnistäjää, niin mä tiesin, että tämä on se tehtävä. Ja kun mä istuin 2015 tammikuussa Suomen teologisen instituutin siellä luentosalissa, ja siellä oli muutama henkilö, jotka myöhemmin sain tietää, yksi heistä oli vuonna 2012 keväällä alkanut rukoilla, että Open Doorsin työ käynnistyy Suomessa samalla hetkellä, kun minä olin kaikkien voimat ja toivon menettäneenä tarrautunut Jumalan sanaan jälleen kerran ja etsinyt, että Jumala, jos sinä pidät huolen, niin vie eteenpäin. Samana vuonna Hannu-niminen henkilö Helsingistä oli saanut sydämelleen rukoilla, että vainottujen kristittyjen todellisuus ja se rajallisuus, mikä monilla kristillä tässä maailmassa on elää ja vaikuttaa, voisi tulla tiettäväksi suomalaisen kristittyjen keskuuteen, jotta me rukouksi voisimme kantaa heitä ja he yhtä lailla rohkaista meitä. Että tämä sanoma saisi yhdistää. Niin siinä 2015 siellä luentosalissa tämä Hannu, yksi toinen henkilö, joka yhtä lailla oli vuosikausia rukoillut tämän asian puolesta, sekä Tanskan Open Doorsin toiminnanjohtaja istui siinä. Ja hän sanoi mulle yksinkertaisesti, Miika, meitä on täällä 3 haastattelijaa ja täällä on 3 haastateltavaa Suomessa tähän tehtävään. Me emme tiedä, kenet Jumala haluaa tähän tehtävään valita, mutta me olemme ennalta jo rukoilleet, että Jumala saisi tässäkin hetkessä teitä jokaista siunata. Ja olemme pyytäneet Herraa osoittamaan yhden Raamatun kohdan, joka voisi olla meille hartautena tähän alkuun. Ja sitten me voisimme rukoilla yhdessä ennen kuin menemme itse työhaastatteluun. Sopiiko tällainen? Ja mä sanoin, että no sopihan se. Ja he otti sanan esille ja he kääntyi Jesajan lukuun 43. Ja he alkoi lukea sieltä, että älkää menneitä muistelko, älkää muinaisia miettikö, katso minä luon uutta, nyt se puhkeaa esiin, ettekö huomaa, minä teen tien autiomaahan ja joet kuivuuden keskelle. Meidän Jumalamme on huumorintajuinen Jumala. Meidän Herramme on kaikkivaltias ja pyhä. Hän on rakkaudellinen ja kärsivällinen isä. Hän ennalta näkee meidän elämämme ja meidän määräaikamme
ja meidän päivämme. Minä sen tuossa tilanteessa jälleen muistin ja tiesin, miksi olin siinä ja tiesin, miksi Jumala oli vienyt kaikki ne hetket. Nyt muutamaa vuotta myöhemmin ymmärrän myös, miksi piti välillä olla 6,5 vuotta yritysmaailmassa ja tavata yrityspäättäjä, yritysjohtaja, startup-yritysten päättäjiä toisensa perään. En mä olisi puoliakaan osannut niitä asioita tehdä, joita Jumala avasi näkemään sen jakson aikana. Tämä tehtävä on ollut todella uuden luomista, uuden käynnistämistä. Nyt saan opetella sitä pienellä paikalla ja nöyränä, mitä on elää Jumalan johdatuksessa, Jumalan huolenpidon alaisena, mitä on elää todeksi se, että me emme kokoa aarteita tänne, vaan me kokoamme aarteita taivaaseen, kun mä saan nähdä ja oppia niiltä kristityiltä, jotka laittaa joka päivä elämänsä alttiiksi Jeesuksen tähden. Saan oppia niiltä pastoreilta, jotka luotsaa kristittyjen joukkoa pienissä kodeissaan, olohuoneissa, niin kuin pastori Viktor, armeenialaistaustainen pastori Iranissa, joka viime jouluna oli koonnut sinne joukon kristittyjä juhlistamaan joulua, ja jonka keskelle, tuon tilaisuuden keskelle, Iranin tiedustelupalvelun poliisi tuli ja pidätti koko joukon syytettynä valtion vastaisesta toiminnasta, koska kyseisessä maassa kaikki kristillinen toiminta, jossa muslimitaustainen kääntyy kristityksi, on kielletty. Tai opettelemaan sitä, mitä sain kuulla Keski-Aasiassa salaisessa kokoontumisessa pastoreiden kanssa. Pastoreilla, jotka voisi hyvin kyseenalaistaa, että mitä Jumalan huolenpitoa se on, kun tämä pastori oli syntymästään saakka ollut kuuro. Ei hän ollut koskaan saanut kuulla toisen puhetta, ei kuulla linnun laulua. Ja hyvin voisi katkerana todeta, että ei minulla ole mitään osaa tässä elämässä. Islamin mukaan vammainen ei edes pääse paratiisiin. Mutta hän oli saanut kääntyä kristityksi ja kuulla, että Jeesus rakastaa häntäkin. Jeesus rakastaa ehdoitta. Jeesus rakastaa meitä jokaista. Ja Jeesus on kuollut sinun ja minun syntien tähden ristillä ja avannut pääsyn iankaikkiseen elämään, paratiisiin. Siinä ei kysytä meidän terveyttä, siinä ei kysytä meidän kelvollisuutta, vaan siinä kysytään, että saako Jeesus olla syntiesi sovittaja ja pestä sut puhtaaksi? Aamen. Saa olla, niin kuin veli tässä vastasi. Yksikään, joka tulee Jeesuksen luo, häntä minä en aja pois, sanoi Jeesus. Ja tämän oli tämäkin kuuro, keskiasialainen mies, sai tulla tuntemaan. Ja sen myötä hän kuurojen ystäviensä kanssa lähti liikkeelle julistamaan evankeliumia lähiseuduille. Ja kun he eräällä matkalla vei raamattuja toisen maan rajojen yli laittomasti, ja olivat saaneet sinne viettyä raamattuja, joita Open Doors on mahdollistanut 2,5 miljoonaa viime vuonnakin mennä suljettuihin maihin, niin sieltä reissulta palatessaan tämä kaksi kuuroa seikkaili takaspäin oman maansa rajoille ja näki siellä sen pahimman näyn, mitä heitä saattoi odottaa. Rajavartijat, kalasnikovit valmiina siellä ja huomasi nämä kaverit tulossa lähelle rajanylityspaikkaa. Tai sinne raja-aluetta, siinähän se oli, he oli laittomasti liikkeellä, kun ei muuta mahdollisuutta ole. Ja ne kuurot kaverit ihmetteli, että kun siellä rajavartijat heiluttaa näin ja tekee näin ja kaikenlaisia merkkejä ja suut liikkuu, kun he tulee lähemmäs. Ja ne ihmettelee, että mitä tässä tapahtuu, nyt meille käy varmaan huonosti. Me joudutaan pidätetyksi ja vankilaan ja selliin kuulusteltavaksi. Mutta kun he tuli näiden vartijoiden luokse, niin ne vartijat katsoi niitä vaan silmät suurena. Ja näytti näin. Ja sitten tuli ja näytti piikkilankaa siinä vieressä, että kattokaa. Ja siinä luki miinakenttä.
Miehet, jotka oli syntymästään saakka olleet kuuroja, kulkivat kuitenkin kuuliaisina Jumalan äänelle, Jeesuksen äänelle. Ja sen tähden siitäkin tilanteesta, kun nämä rajavartijat heidät näki ja osoitti sitä miinakenttää, niin vaan sanoi, että te olette niin hulluja, että menkää vaan. Menkää vaan minne menette. Jos te tosta pääsitte, niin ihan miten vaan. Ja nämä pastorit pelastu siitä tilanteesta ja pääsi vapaana menemään. Vaikka siinäkin maassa tällä hetkellä kymmenet pastorit viruu vankilassa. Vain sen tähden, että he on kristittyjä pastoreita. Tämän evankeliumin pointti lyhyesti on siis se, ei turvauduta tässä maailmassa siihen, mikä katoaa mammonaan, ei siihen, mikä meidät helposti kietoo, koska kukaan ei voi palvella kahta herraa. Niin kuin tuo sana palvelu, doulos, douloi, palvelijat sanoo, se on sen orjana olemista, kenen herra sinulla on kirkkaana mielessä. Jos käytät aikasi ja energiasi siihen, että kokoat rahaa, se kerran palaa ja se ei hyödytä mitään. Aseta aarteesi sinne, missä on ikuinen elämä Jeesuksen yhteyteen. Luther sanoo, ihmisen Jumala on se, johon hän sydämensä kiinnittää. Kiinnittäkäämme siis kaiken sydämemme, voimamme, sielumme, ruumiimme, mielemme Jeesukseen. Hänen sovitustyöhön, syntien anteeksiantamukseen, koska siitä tulee ilo, riemu ja se Jumalan lapsen vapaus, joka vie elämässä aina ikuiseen elämään asti. Jeesus sanoo tämän jakson huipennuksessa, etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoaan, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Hiljennytään rukoukseen. Herra, jää armosi vain, kun kaikki täällä kaatuu. Armosi suuri, oi vapahtaja. Kun kunnia maan ja loisto maassa maatuu, luonasi seison pyhä Jumala. Sen tiedän nyt vain, että armo riittää. Kristuksen verta siitä tahdon kiittää. Kun mennyt on muu, niin luottaa uudestaan armoosi saan, niin rajattomaan. Aamen. Saamme nyt vastata yhdessä Jumalan kutsuun ja nousta tunnustamaan yhteinen kristillinen uskomme. Ja teemme sen Nikean uskon tunnustuksen mukaan.